Pitäisikö kysyä opet, mitä me tehdään tänään? Joo, kyllä vaan. Ai niin. Sofia, sä meet tuolla kapulla. Ja Liia, sä meet Ässällä. Ja te voitte muuten mennä Pepin kanssa 300 maastoon, koska te olette tarpeeksi vanhoja nyt mennään maastoon 3. Ai Pepinkaa! Sehän on kauhea! No ai jaa, se puhuu kaikista pahaa selän takana. Eikö se ole kunnon nerttike? No on. Vitsi, jaksaa. Kumpa se jäisi vaan autolle? Jep. No mut mennään vaan nyt hoitaa niitä heppoja. Joo, mennään vaan. No niin, mä oon nyt Ässän kanssa valmis. Ootteko tekin? Joo, mikä sul kesti? Oon mä ainoa, joka ei noussut selkään. Voi hitsi. Onneksi mä pääsen tästä. Noin. Hei, rauhoitu nyt, Kapu. Mikä sulla on intona hirveä? Lähetään oikeesti jo. Se mikä teillä kestää? Oh my days. Toi Peppi on kyllä niin ylimielinen. No, niin on. Mennään mekin nyt sitten. Tulkaa jo, mä en jaksa oottaa teitä. Onpa täällä metsässä hämärää. No joo, niin on. Mutta talvi tulossa. Totta. No, jatketaanko matkaa nyt? Joo, vaikka. Pitäisikö hyppää vähän näitä maastareita? Joo, todellakin. Jes. Joo, mä voin vaikka aloittaa. Käy mulle. Ihan oikeesti. No kai mäkin sit hyppään. Hyvä. Hyvä, Kapu. Mä tuun sitten. Hieno. Jes, hyvä. Hyvä. 3. Jes. Hieno. Jatketaanko matkaa? Joo, jatketaan vaan. Peppi, pitää katsoa autot. Ei tää mitään autoja, tää on vissi maatie oikeesti. Ei mut silti. No niin. Mä meen nyt vaan. Peppi! En mä ois oikeesti halunnut tälleen käy. Apua! Hitto. Okei, mitä just tapahtui? Soita 112 nyt. Ei mulla puhelinta mukana! No mul on. Pitäisi ite vähän äkkiä! Joo. Täällä Karvakorvan metsässä tapahtui onnettomuus. Me oltiin siis maantiellä ja joku ajoi meidän tallikaverin päälle. Ja nyt se on tajuton ja se ajajakin on ihan veressä ja me ei tiedä mitä tehdä. Ja voitteko te tulla mahdollisimman äkkiä tänne? Olemme tulossa juuri nyt. Oh my god, apua. Nouse. Ambulanssi tulee nyt. Hyvä. Toi mies näyttää kuolleelta. Niin näyttääkin. Voi ei. Mä kuulin, että tuolla on tapahtunut tosi huonosti. Mitä oikein tapahtuu? Siis Peppi, se on niinku... Joku auto ajoi Peppiä ja Fionaa päälle. Ja nyt Fionan takajalka on ihan veressä ja kaikkea. Mä kuulin, että se kuski oli kuollut, mutta Pepiltä todella huonosti ajatellut, että ei katsonut, että auto ei tullut. Ootas. Tuolla tiellä ajaa paljon rattijuoppoja. Me sanottiin Sofian kanssa, että joo, että pitää oikeesti Peppi katsoa autot. Että täällä voi ajaa kovaa, niin se oli vaan silleen, että ei täällä mitään autoja. Tää on joku pikkutie, ei täällä mitään autoja ajaa. Se oli niinku tolleen. Mutta todella fiksusti ajateltu teillä. Peppi on nyt sairaalassa. En tiedä lopettaako hän ratsastuksen tai mitään. Katsotaan sitten parin viikon päästä. Mutta tämän hevosen puolesta mä en oikein tiedä, pitäisikö hän lopettaa vai tai kutsua eläinlääkäri, kun
hän on todella pahassa kunnossa. No varmaan pitäisi kutsua eläinlääkäri, vitsi, jos ton jalka on oikeesti murtunut. Viepäs Fiona vaan karsinaan ja laita sille loimi. Joo. Ja kylmä takajalka. Joo. Nousee vaan nyt ratsailta alas. Joo, mä nousen. Nyt ässä! Fiona menehtyi pari päivää sitten pahoihin vammoihin. Ei, oikeesti ei voi olla totta. Ei, oikeesti. Ei oikeesti, tää ei voi olla totta. Ei.